Moi, täällä on Älpässydän ja siis tosiaan Älpässydän live. Joo, eli tää on mun uusi kanava ja siis tosiaan mä kuvaan täällä niin kun, mitä muutakin mä teen, vaan kun on Petsen kanssa. No, me mennään nyt terraan eka. Moikka koikkeus, sinit vähäksi aikaa me tullaan pian. Moikka Milo. Moikka Roomeo. Äläs nyt Milo tunne. Tästä tulee ehkä toinen osa. Ja sit mä otin tämän mukaan nyt autoon. Mulla on vihdoin uudet kengät. Ja siis me mennään räjätti autolla, kun me haetaan 32 lautaa vai 33. OMG, aika easy niinku ajaa 2 ovea auki. Voi elämä. Oh my god. Tuolta hän astuu ja kävelee. En mä tiedä, oliko se järkeä tätä mukaan, tämä oli vaan hukka. Tuohon jättimeen se auto. Mutta aivan se, mä otin tän nyt silti mukaan. Ja... Oh my god. Joo, mä tulen. Hetkinen. Tässä on kyllä korotin hutskaus. Hei, en mä tiedä mille mä mahdutan. Oh my god. Oh my god. Ja sitten mun ovi kiinni. Näin. Joo, jos mä vielä sitä kerton, niin meidän yksi koira lopetettiin tänään, mutta juu. Ei siitä enempää. Oh my god. Oh my god. God. Oh my god. I'm going Helsinkiin pakoon sodan riippumasta. Ja mä asun Saukusta. Veneellä, hei, vai Martinilla vesillä, hei, hankoon, nyt tekee pakoon sodan hankoon. Joo siis, nyt ollaan täällä terrassa. Me tultiin tähän puupuolelle, että en mä tiedä mennäänkö me tänne toiselle puolelle yhtään. No, joo. Ei tässä osassa oikein enempää. Seuraava osa tulee aivan kohta. Moikka!